Isointa perhekerhossa on varmaan se, että on sekä lapsille että aikuisille seuraa. Ja mitä me nyt on käyty, niin noin alkuhetket, kun on muskari tai joku yhteinen pieni juttu siinä alussa kanssa. Tämä on semmoinen tärkeä hetki päästä lasten kanssa vähän pois kotota ja nähdä vähän muita aikuisia. Ja sitten lapset tykkää tosi paljon leikkiä. Ja tämä on toinen. Tämä on tähti ja tämä on toinen. Silitys suojaa satulainen. Silitys suojaa satulainen. Tämä on tähti ja tämä on toinen. Tämä on tähti ja tämä on toinen. Kutitus kulkee kiemurainen. Kutitus kulkee kiemurainen. Meillä on perhekerhossa paljon kaikkea kivaa tekemistä, vaihtelevia kertoja. Välillä on muskaria, välillä on perhekerhoa, sitten välillä on semmoisia puuhakertoja, kun ollaan yhdessä ja leikitään ja saattaa olla jotain tarinaa tai muuta. Joka kerta on joku kiva askartelu, mikä liittyy aina päivän aiheeseen. Ja sitten on aina myös kahvihetki ja siinä pikkurahalla saa koko perheelle välipalaa. Ja siinä on mukava jutella toisten kanssa. Siinä saa vähän vertaistukea aikuiset ja lapset. Ja me kyllä mielellään hoidellaan vauvoja täällä ja vähän isompiakin lapsia.